Okay, what do you want to do with your hair? H-I-J-U-S. Kati Vanderhoven ei pysty puhumaan tai liikkumaan. Hänellä on locked-in-syndrooma. Henkilökohtainen avustaja on hänelle välttämätön apu. Nuorena hän haaveili kansainvälisestä urasta valokuvamallina ja kauneus, huoliteltu ulkonäkö, on hänelle tärkeää. Aviomies Henning Vanderhoven on ollut Katin elämässä vuodesta 2012. Perheen lemmikki, kiinanharjakoira Allegria, muutaman vuoden vähemmän. Kati menetti 20-vuotiaana liikuntakykynsä ja äänensä, mutta ei älyään. Hän on löytänyt keinot itsensä ilmaisuun. Hänellä on omat nettisivut ja somekanavat. Kati kirjoittaa tietokoneella pienen otsaan laitetun metallisen tarran avulla. Näyttöruudun päällä oleva kamera siirtää tarrahiiren liikkeet tietokoneen näytölle. Ei. En. Katin kanssa voi jutella läpinäkyvän kirjainlevyn avulla kirjain kerrallaan. Silmillään hän osoittaa kirjaimia ja levyä pitelevä avustaja lukee ne ääneen. Henning osaa lukea silmän liikkeet niin, ettei hän tarvitse kirjainlevyä lainkaan. S, I, send, M, I, S, message, T, to, D, dead, V, O, I, T, K, voice girl, T, U, L, Tula, H, U, O, M, E, Womina, L, K, A, H, V, I, Gavile, question mark. Locked-in-syndrooman takia Kati on kuin vankina omassa kehossaan, mutta henkilökohtaisten avustajien avulla hän ei ole jäänyt kotinsa vangiksi. Mikkelin katukuvassa Kati miehineen ja avustajineen on tuttu näky. Katin elämästä on kirjoitettu kaksi kirjaa. Viimeisimpänä vuonna 2019 julkaistu Living Underwater. L O V E love you too.